Onks Pena-pappa itse siinä kuvassa? On. Minun piti näyttää tämän piirretin Hanna. No joo, sä voit sitten. Katoppa, kun hieno. Mitä sä luulet, mitä se Pena-poppa tykkää, kun se saa täällä? Se on se ilon. Joo. Mustakin tuntuu. Kenelle tämä koru tulee? Tuleeko se Villelle? Kaverikke. Niin, Ville on hyvä kaveri. Joo, mitähän se Ville tuumaa, kun se saata? Peneikä. Janne. Kato, minkälainen siitä tuli. Hupsista. Se on semmonen taulu, minkä voi laittaa seinälle tai... Mutta nyt sitä saa katsoa. Nyt sitä saa katsoa. Te saatte korun, missä on vähän niin kuin kaksi kynttä yhdessä. Ja se niin kuin muodostaa voimaa ja uskollisuutta. Tämä lahjoitetaan Jonnalle. Onko Jonna sun ystävä? Jonna on siis minun tyttöystävä. Jonna on mukava ja reipas ja me ollaan koettu Jonnan kanssa samoja asioita tavallaan liittyen kouluun ja sitten muutenkin. Kyllähän on lahjan arvoinen. Mä oon tehnyt tän niinku silleen, että mä mietin, että minkälainen siitä mun poikasta tästä mitalista tulee. Että tää oli aika helppo suunnitella. Ensin piti piirtää se malli, minkälainen siitä tulee. Niistä mä päätin, että on niinku IFK-logo, koska mun poikasta tykkää IFK:sta niin paljon. Että sitten päätin, että laitetaanpa sitten syntymäaika ja nimikirjaa nyt. Yes. Kelle sä ajattelit antaa? Tämä on mun poikaystävälle Valterille, joka on siis... Valteri on todella kohtelias. Aina kun me ollaan jossain, niin sit se niinku saat naiset ensin. Ja sit hän on sellainen niinku... Hän on ymmärtäväinen. Ja hän osaa lohduttaa, jos mulla on huolia tai mureita. Valteri ymmärtää kaikki mun niinku mureita. Sit me tuetaan toisiamme. Että jos meille tapahtuu joskus jotain, niin sit mulla on aina toista. Sitten Valtteri on sellainen iloinen ja todella komea ja sellainen, josta mä tykkään, ja hän on tosi romanttinen ja sitten vielä sellainen, joka saa mut aina nauremaan. Joten oikeastaan me lähdettiin siitä, että paperit ja kynät esille ja hommiin. Ja niin tässä on nyt Franssin piirustuksia. Ja kysyin heiltä lapsilta, että mikä on semmoinen asia esimerkiksi, mistä tämä mitalin saaja tykkää, ja sitten tällaisia tuli. Ja tässä nyt ei ollut ihan suoraan mitään semmoista, mistä voisi tehdä. Joten sitten mä läksin täältä kaivamaan näitä pieniä yksityiskohtia ja piirsin niitä sitten vaan läpi paperille. Ja tuolla esimerkiksi on tää kuvio. Ja sitten mä näytin lapsille näitä kuvia ja Frans sitten näistä täältä vielä yksinkertaistin, otin tuon pienen häkkyrän tuolta. Näytin Fransille näitä kuvia ja Frans valitsi näistä, että minkä hän tekee. Ja sitten me käytiin läpi, että miten päin se on siellä. Ja sitten mä tein esimerkkejä, että onko se niin kuin tämmöinen mitalli tai muunlainen tämmöinen riippuva. Ja sitten mietittiin, että onko se taulu vai onko se tosiaan mitalli vai rintakoru vai mikä se oikein on.
Ja Frans halusi tehdä sitten taulun. Ja tässä tässä me mietittiin sitten, mä olin tehnyt tuon hopeisen kehyksen siitä ja sitten seuraava vaihe oli niin, että me mietittiin, että laitetaanko tuonne väleihin jotakin ja mulla oli sitten tarjota Fransille pientä hopeasilppua, erilaisia pieniä helmiä ja hän sitten niin osoitti, että mitä mihinkin laitetaan tai laittoi itse niitä. Ja sitten mietittiin sitä, että minkälainen tausta tuossa on ja niistä vaihtoehdoista, mitä mulla oli, niin Frans valitsi tuommoista poron nahkaa. Katos, se on nahkaa siellä taustalla. Joo. Ja tosiaan niin ihan voi sanoa, että ihan kenen tahansa kanssa, kun tekee tämmöistä projektia, niin ei voi antaa ihan hirveästi vaihtoehtoja. Eli mun tehtävä on ollut tässä oikeastaan se, että mä kaivan näistä piirustuksista esille hyviä muotoja ja tarjoan sieltä sitten niitä muutamia ja ja kaikissa materiaaleissa muissakin. Joo. Muuten ihan kenelle tahansa se on ihan liian iso paletti. ja hyvin lapset osas valita. Ja tosi semmoisia täsmällisiä, että niin jonkun töistä mulle oli joku muoto mieleisempi, niin tekijä oli sitä mieltä, että ei todellakaan.